Eksyminen yösuunnistuksessa muuvi. Otetaan hartian levyinen haara-asento. Jousta polvista. Liike lähtee lantiosta. Kun hallitset lantioliikkeen, ota jalat mukaan. Oikee, vasen. Oikee, vasen. Kun hallitset jalkojen liikkeen, ota mukaan taskulamppu. Kun tämä liike on tuttu, heitä kartta ja kompassi pois ja antaudu paniikin vietäväksi. Menetä kontrolli tai lose control, kuten englanniksi sanotaan. Paraatin ohimarssi muuvi. Marssi reippaasti. Ota kädet mukaan. Tee kunniaa. Hae katsekontaktia ohimarssikorokkeen pönöttäjiin. Väistä lippukunnan lippua. Freestyle! Kalenterimyyntimuuvi. Tässä muuvissa tärkeintä on sinnikkyys ja peräänantamattomuus. Soita ovikelloa. Tunge jalka oven väliin. Loihdi kasvoillesi kiltti sudarihymy ja esittele kalenteri. Ja myy, kaa, ko, ne. Ja myy, kaa, ko, ne. Jäärämuuvi. Tämä on vaativin liike ja vaatii usein vuosikymmenten harjoittelun. Tässä muuvissa on tärkeintä pitää vartalo mahdollisimman tiukkana. Innostusta ei saa näyttää. Pidä hyvä ryhti ja nosta kädet rinnalle puuskaan. Käännä päätä hitaasti oikealle ja vasemmalle. 1, 2. 1, 2. Vaihda painoa jalalta toiselle. Pidä ilme nyrpeänä.